podiin. Eli mä loin tuossa off-kamerana Simin ja tosiaan aloitetaan. Tän nimi on Tarja Lounavuori ja mä tein oman kissani, siis oikein elämän kissani mä tein tähän peliin ja hänen nimensä on Nala. Ja kipeä kurkku, olen kipeänä, tosi kivaa. Mä meinasin tästä tuli eläinlääkäri tästä tyypistä, mutta kun katsoin, niin mulla on vain 619 simolonia, joten ehkä mä kuitenkin vain menen ensin jonnekin töihin. Voitais olla lääkäri. Se voisi olla ihan kiva ja päästään mukaan sen töihin. No kyllä sä voit pitää kuntoilusta, ei se mun elämästä ole pois. Ja sitten voitais leikkiä sen kanssa laserosottimella. Sä voisit tehdä itsellesi ruokaa. Äläkä please sit sytyä itses palamaan, koska mulla ei todellakaan varaa hankkia sulle uutta mikä tää nimi on, hellaa. Mitä mun pitää tehdä? Osallistu työpäivään lääkärin työpaikalla. Okei, mun ei tarvitse tehdä mitään ihmeellistä siis. Hei, nyt kun mä sain ne rahat, niin mä voisin ostaa itselläni tän ruokapöydän, koska mulla ei ollut aiemmin sitä varaa ostaa. Koska mä kootin kaiken varan johonkin kissojen juttuihin, niin no can do. Nyt on ruokapöytä ja parempi mieli sille. Sä voisit syödä tuon. Mä nyt yritän saada tän ekan jutun tehtyä. Ashquom, Azrab. Mikä? Puutarhapuoren kauppias. Ei kiitos. Mene pois. Chamagra Gorsoi. Gangane Barovi. Arnar, Spama. Dull. What palms I? Yeah. Mitä tässä nyt tapahtuu? Jääkö se jumiin vai jumitteko aivot vai? Mikä nyt on? Beam. Shorg. Vaietaan sitä ja Andola. vaietaan uudestaan. Mifa. Oh, jury. Koska niin mä sain ton tehtyä. Hanki ystäväksi ole kissan koiran kammo. Kourata eroon 2 huonosta tavasta. Täytä ja kutsun Nala syömään. Hei, voisi laittaa noin automaattiset valot päälle, koska säästyy sähköä. Ei tuu niin kalliita laskuja, kun mulla ei vittua rahaa mihinkään. Mä voisin vaihtaa tai laittaa näitä, mitä nää on nää. Tää on nopea netti. Rauhaa ja hiljaisuutta ja upea akustiikka, koska mä haluan, että tää rupeaa laulamaan.
Voisin sillä välin, kun tuo harjoittelee, niin katsoa vähän, mitä täällä on täällä alueella. Okei, tuo on... Joo. Hei, sinä. Mene kalastamaan. Oh. Aha. Oh, go back. Mitä sä sait? Tarja sai seuraavan saaliin. 0,60 kiloa järvihahven, jonka arvo on 7 sivulla. Mitähän muuta veden syvyyksissä piileksii? No jaa, kuule. 7 simolonia. Nice. Yo, yeah. Oh. Mm. No se on jonkun mutukala. Eikö sulla ole työn alkuun 7 tuntia? Menepä kotiin, koska sulla on varmaan... Ja sitä siivoat laatikon myös. Täällä on joku pikkukärpäinen, joka kiusaa mua, kun se pyörii koko ajan mun naama edessä. Mikä nalalla on? Mikä hätänä? Applin. Vai jos se halea, kiitos. Chamagra gorsoi. Oh. Oh. Joo, sua väsyttää. Painetaan nukkumaan sitten ja... Mun kissalla ei kyllä selvästikään liiku mitään päässä. Mene mukaan. Yes! Eka työpäivä, joten tästä tulee hauskaa. Tervetuloa lääketieteen elintärkeään ja palkitsevaan maailmaan Tarja Lounavuori. Tarja on uusi työssä, joten hänen kannattaa aluksi keskittyä tutustumaan työpaikassa työkavereihinsa ja tehtäviinsä. Taitojen kehittyessä työlleen omistautunut ja auttamishaluinen Tarja pääsee lääkäriuralla vielä pitkälle. No, hyvä, hyvä. Jos olet kauhean nälkäinen heti alussa, syö välipalaa. No, syödään välipalaa, sehän on hyvä juttu. Osta välipalaa, voi leipä. Ja nyt sulla on kusi. Vittu, Tarja. Käytä. Tervehdi 3 potilasta. Ystävällinen. Esittäydy ystävällisesti. Ja ystävällinen esittäydy ystävällisesti. Ystävällinen esittäydy ystävällisesti. Noin. Vie ruokaa. Et sä sitten vienyt sitä ruokaa sille? Juttele potilaan kanssa. Hoe... Tervehdi 2 työkaveria. Esittäydy hauskasti. Esittäydy hauskasti. Nauti kupillinen kahvia. No ehkä mä lue terveysraportteja. Tarjoile.
kahvia. Ugh. Voitaisiin jäädä ylitöihin. Oh, you're showing. Vie ruokaa taas tuolle samalle muksulle. Planai Varu, Chobiba, Clevite Allen, Grinoit Bars, Juttele potilaan kanssa. Aha, Floima Shark. Oot tuolla lätäkkö. Sijavuore. Onko täällä sijoittavia vuoteita? Ei täällä ole sijoittavia vuoteita. En voi sijata vuodetta, ellei mä sitten hoidettu potilasta. Lopetan nyt se luuttuaminen. Keskustele työstä. Ota välipalaa. Ota välipalaa sitten. Ota välipala limonadi. Siitä mä kyseenalaistan, miksi tuo menee mun omasta pussista, jos tuo on niinku töiden potilaan lähtee tutkimaan se. Pestään kädet. Miksi menit kuntoilemaan? Ja kahvia. Mä veikkaan, muuten me ei keritäkään tehdä. Tarja teki tänään upeaa työtä. Tulevaisuus on toivoa täynnä. Toivoa ylennyksestä ja kansalaisten terveydestä. Hyvä. Ai samperi, kun selkää särkee. Mä voisin lopetella tätä ekaa videota tähän ja jatketaan sitten myöhemmin, koska nyt ikinä teenkään. Mä tuskin on hirveän aktiivinen nyt, koska no, mä oon tosiaan niin kipeänä, joten mä tuskin jaksan hirveästi. Joten joo, mä lopetan. Kiitos kun katsoit. Se oli Yasukavi. Nähdään seuraavalla kerralla. Se olisi moi moi!